fare mani da applicati on nurkkaan! Tervetuloa Armanin applikaation nurkkaan. Tällä viikolla käsittelemme aivan loistavaa appia, jonka nimi on Yotnot Signature Pro. Ja tää on mahtava sellaisille tyypeille, jotka on tottuneet saamaan soppareita ovista ja ikkunoista, koska kaikilla on varmaan tuttu sellainen tilanne, että te olette tehnyt sopimuksen jonkun tahon kanssa, ja sopimus lähetetään teille sähköpostissa, te olette lukenut sen, se pitää hyväksyä, sit se täytyy printata, sit se täytyy allekirjoittaa, sit se täytyy skannata ja lähettää takaisin, tai sitten laittaa kirjekuoreen ja lähettää postitse. Ihan hirveästi vaivaa, ja mehän emme halua sitä, vaan me elämme maailmassa, jossa puut ovat arvokkaita ja ekologisuus on tärkeää ja paperi on menneen maailman muisto. Sitä varten on Signature Pro, eli mennään mun maileihin. Ja hei, mahtavaa! Mä oon saanut itseltäni soppariluonnos pohjan, joka tulee PDF-nä. Mitähän Arman on mulle lähettänyt? Avataan tää. Täällä on tällainen mahtava soppari, josta tulee mitään hajua, mitä tää on. Mut laitetaan siihen nimi kuitenkin alle. Noin, eli täällä on alhaalla tällainen pätkä, mihin pitäisi laittaa allekirjoitus. Täällä on Ari Suominen, toimitusjohtaja, ja Otto Immonen, sosiaali- ja terveysjohtaja. Mä voin olla vaikka sitten Otto Immonen, sosiaali- ja terveysjohtaja. Mun pitää laittaa tähän nimmari ja lähettää tää takas Ari Suomiselle. Noin, mulla on PDF auki, mä klikkaan ton ruudun, painan tota nappia, se kysyy missä se avaa tän. Mä avaan tän Signature Pro-kohteessa. Tiding, nyt se appi meni automaattisesti itsestään päälle. Tässä on nämä sivut, mitkä näkyy, ja mun pitäisi laittaa sitten nimeni tuohon. Mä painan tuosta kynästä, mä voin valkata tuosta suoraan, että allekirjoita, ja tähän tulee tämmöinen piirtoikkuna, johon mä voin laittaa nyt nimeni, eli Otto Immonen. Otto. Noin. Mon tollanen vielä tuohon noin. Ja painetaan tuosta save. Noin, nyt mun nimmari näkyy tässä, jonka mä pystyn liikuttaa ihan mihin kohtaan tahansa tätä sopparia. Suurennetaan ekaksi pikkusen tätä sopparia noin, sit klikataan toi nimmari. Täällä on paikka, mistä sen pystyy säätämään. Laitetaan se ihan pikkusen pienemmäksi, niin se on nätimmän näköinen tossa mun nimen päällä. Noin, Otto Immonen on siinä, ja siinä on nimikirjoitus päällä. Sitten ei muuta kuin lähetä nappi, email, print, fax, vaihtoehdot ja painetaan email ja lähetetään tää takas mulle. Arman Alisa, tosta noin ja lähetä. Tää on lähtenyt nimmaroituna PDF-nä takaisin mun mailiin. Tää on nyt hirveen sekava tää pätkä siitä, että kuka lähetti kenellekin mitä. Mut pointti on se, että teille tulee soppari, te avaatte tän appin, piirrätte nimmarin ja te lähetätte sen PDF-nä takaisin. Erittäin simppeliä, helpottaa elämää, ekologista. No okei, miljoonat orjat Foxconnin tehtaalla hikoilee päivittäin, jotta me saatais näitä ihan jäljeluja. Mutta se on joka pennin arvoista. Nähdään ensi viikolla.